Tuohan etelän pellu täällä juu oikein viino. Lähde mukaan, niin saa parasta suoroa Siperian tällä puolen. Laitapa Born to be Wild. Nostappa Löttönen huviksesi joku syytä. Tuohon on Pölyäisän talo. Ja muistakaa sitten, että ase pysyy kotelossa. Mutta olkaa valmiina. Se on äärettömän vahva. Tule sen mukaan. Poliisi liikkumatta! Maahan! Mene maahan! Maahan! Rauhoitu! Maahan! Maahan! Rauhoitu! Rauhoitu! Ihan rauhassa siinä! Pitäkää salona! Ihan rauhassa! Älkää lyökö! Se ei ole täysipäinen. Esa! Esa, mene näitten ihmisten mukaan. Ne ei tee sulle mitään pahaa. Äiti luppaa sen. Ei rautoja. Esa ei pian niistä. Minä tulen mukaan. Lähetään, Esa. On riski. Se musta, se tumma tukka! Ei nähdä nyt! Se on semmonen paikka, että... Lopeta! Irti! Lopeta! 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 Se kuntoili riittää tälle päivälle. No niin, lähdetään saapumaan kotiin. Ala! Nyt on hiljaa. Sinä menet kotiin. Tonne suuntaan, älä mennä! No niin, ja sinä tonne suuntaan. How do you do? Siellä on hotellilla tilanne päällä ja kaikki partiot on tehtävissään, eli mitä tehdään, herra poliisipäällikkö? Tanssitaan! Mitä se poliisipäällikkö nyt? Kauko vaan, kultaseni, kauko vaan! Eli miten se hotelli? Minä hoidan se itse. Minä tunnekin tarvitsen vähän katutason toimintaa. My name is Sergio, and I'm the only law on the streets. Mennäänpä hakemaan poika poikki. Poliisista! Heitäpä se puukko pois ja mene lattialle makaamaan kädet niskan takana. Auki! Älkää tulko! Minä tapaan. Höpö, et sinä ketään tapa. Laita nyt se puukko pois.
No niin, pysypä nyt siinä. Ne laitetaanko tuo raudan, ne rauhoittaa kummasti satteria. Jos siellä on joku partio tulossa, niin sanokaa, että täällä on paketti valmis. Voi tulla hakemaan pois. Täällä on postimaksuja maksettu.